tuli tieto, että desantti, sanottiin siihen aikaan desantti, että desantteja on liikkeellä, että tuota, peltovoimassa on nähty ja ne on saaneet peltovoiman miehet kiinni sen yhden desantin. Ja ne pitivät sitä siellä peltovoimassa, sitä desanttia sitten siellä niin kuin heidän hallussa. Ja sitten saksalaiset noutivat sieltä. Ja ne taas tuottiin tähän, kun niillä oli tämä kunnan talo, siinä ei ollut kunnan talo, mutta siinä kunnan talon paikalla oli silloin sauna, iso sauna. Koululla oli semmoinen erittäin iso sauna ja se tuota, ne toin, että sen yhden miehen vai oliko niitä kaksi, mutta minusta se on muistuu mieleen, että yksi mies siellä. Tuottin siihen sauna ja siinä me menimme Sakalin kanssa taas katsomaan ja Oiva Vaina, se oli semmoinen yksi Sakalin veli. Joo, me olimme joka paikassa siellä ja tuota, me tietenkin tukkasimme itsemme sinne sisälle ja menimme katsomaan, mitä niin ne Sakesman nyt laittoneet sitten seinän kiinni, että ne ei pääse karkkuun ja panttiin rauttoinen ja ne itki niin hirveästi, kun ne näki meitä pikkupoikia siinä, niin itki tuota ja meilläkin ei ollut mikään kiva nähtävä, mutta se oli, kaikki oli uutta, niin se sitten ne panttiin yöksi sinne ja vartijat tietenkin vahtiin, mutta aamulla sitten niin mieltä hoidetta äidille, että herätäsi äiti, vaan minunkin, että näemme, että mitä niille tapahtuu. Niin se äiti herätti minutkin ylös ja minä samassa vaatteet päälle menin. Kun tuli semmoinen saksalainen tosi fiini auto, niitä saksalaisten suurien herrojen auto tuli siihen, jossa se katto liikkui ja kaikki. Ja sillä oli sitten mies matkassa ja sillä oli konepistoolit ja niin otettiin Lapio matkaan, kaikki oli ja se otettiin se mies matkaan tuosta saunasta ja se lähti viemään sitten se korkeasti se oli korkea-arvoinen sotilas mies, joka ja sillä sitten se ampuja mukana ja niin ne ajoi ne vei ja se mies itki, kun se taas se ei puhunut saksaa, se on jonkun muunmaalainen mies, niin se tuota siinä ei me emme muuta tiennyt, että se varmasti vetsi ja ammuttavaksi ja ei mennyt kauan, kun se tuli auto takaisin.